Uskon työntekoon ja siihen, että heikommista pidetään huolta. Luomalla yrittämisellä ja työnteolle paremmat edellytykset aikaansaamme talouskasvua, jonka turvin rahoitamme yhteiskunnan palvelut. Varhaiskasvatus, opetus, koulutus, terveydenhuolto, armeija, poliisi ja niin edelleen ovat kaikki toimintoja ja palveluita, joita tarvitsemme ja joita meidän tulee kehittää ja varmistaa niiden oikeudenmukainen saatavuus kaikille suomalaisille. Jokaisen suomalaisen tulee olla yhteiskuntalupauksen piirissä. Kaikilla on oltava oikeus opiskella, yrittää, tehdä töitä ja heikommista on pidettävä huolta.